Tervetuloa Turun helluntaiseurakunnan rohkaisua psalmeista lähetyksen pariin. Tänään käsitellään psalmia 86 ja luen täältä ensin jakeet 8-10. Ei ole sinun vertaistasi jumalien joukossa, Herra. Ei mikään ole sinun tekojesi vertaista. Kaikki kansat, jotka olet tehnyt, tulevat ja kumartuvat palvoen sinun edessäsi, Herra. Kunnioittavat sinun nimeäsi, sillä sinä olet suuri ja teet ihmeitä. Sinä yksin olet Jumala. Tässä David mainitsee, että Jumala on yli kaikkien muiden jumalien. Varmasti hänellä oli mielessään ympäröivien kansojen epäjumalat ja myöskin ne epäjumalat, joita osa israelilaisista palveli tai seurasi. David sanoi, että Jumala on yli niiden kaikkien ja jokainen näistä kansoista ja kielistä joutuu eräänä päivänä polvistumaan Jumalan edessä ja myöntämään, että hän on ainoa oikea Jumala. Vielä David sanoi jakeessa 10, että Jumala on suuri ja ihmeellinen. Hän tekee paljon ihmeitä ja hän yksin on Jumala. Meidänkin on hyvä pohtia meidän omassa elämässä, että mihin me loppujen lopuksi laitetaan meidän turva ja toivo. Moni niistä asioista, joiden varaan me rakennetaan meidän elämää, nekin voi olla ikään kuin epäjumalia, vääränlaisia lohdutuksen tuojia, vääränlaisia turvarakenteita. Tämä psalmin teksti haastaa meitä pohtimaan, että onko sittenkin esimerkiksi raha ja taloudellinen vakaus, onko siitä tullut meille liian tärkeää? Luotetaanko me liikaa yhteiskuntaa ja siihen, että yhteiskunta pitää asioista huolta? Luotetaanko me liikaa lääketieteeseen ja terveydenhoitojärjestelmään, mikä esimerkiksi täällä Suomessa on oikein hyvällä tolalla? Luotetaanko me liikaa johonkin toiseen ihmiseen tai ihmissuhteeseen ja ollaan väärällä tavalla niissä riippuvaisia tai kiinni? Loppupeleissä kaikki muu elämässä häviää, paitsi Jumala ja Jumalan uskollisuus. Ja sen tähden on hyvä rakentaa elämäänsä kestävälle pohjalle. Niin kuin Jeesus sanoo vuorisaarnassaan, että meidän tulisi rakentaa talomme kalliolle. Silloin kun myrsky tulee ja tuulet käy vasten rakennusta, niin se kestää, kun se on kalliolle rakennettu. Jeesus sanoi, että kalliolle rakentaminen on sitä, että rakentaa hänen varaansa, rakentaa Jumalan sanan varaan. Luen täältä vielä jakeet 11-13. Ja mä toivoisin, että sä voisit myös itse rukoilla näiden samojen sanojen avulla Jumalaa, että sun sydämestä lähtisi tämä sama rukous kuin Daavidilla. Opeta minulle tiesi, Herra, että vaeltaisin sinun totuudessasi. Tee sydämeni ehyeksi, että pelkäisin sinun nimeäsi. Herra, minun Jumalani, sinua minä kiitän kaikesta sydämestäni ja kunnioitan sinun nimeäsi ikuisesti. Sillä sinun armosi on suuri minua kohtaan. Sinä olet pelastanut sieluni tuonelan syvyyksistä. Jumalan siunausta sun päivässä.